Ja minulla on tässä tubettaja nimeltä Ruoska Barbie haastattelussa, joka on oikealtaan nimeltä Jesse Vänni, eikö se näin ollutkin? Juu, kyllä, ja kiitos vain pääsee mukaan. Kertomaan nuorisolle näin omasta hassusta harrastuksestaan. Joo. Eikä? Mikä sai aloittamaan videoiden tekemisen? Sä oot vähän aikaa vasta tehnyt, niin se on vähän helpompi kertoa varmaankin. Mä olin joulukuussa Turun YouTube-miitissä mukana. Ja sitten oli se Vajalaava 2013 tapahtumassa mukana Loguekitin messissä, niin katselin niitä muita, niin se sai mut niinku innostumaan siitä asiasta. Mä ajattelin sillä, että no miksei sitä voisi kokeilla. Tässä sitä nyt ollaan. Ja 2 kuukaudessa yli 100 tilaajaa, joka on aika yllättävä, ainakin aika nopeaa meikäläisen, kun meikälä meni itsellä about vuosi siihen. Joo, siis tuli niinku yllättävän nopeasti tuli noita seuraajia ja tilaajia. Niin. Se. Niin. Ja sitten miksi, no niin varmaan tuossa vasta kysynkin, että miksi teet videoita, niin onko siihen mitään varsinaista syytä? En mä tiedä, voiko siihen niin sanotusti syytä sanoa, että se on vaan mukava vapaa-ajan tommonen ohimennen tekee tommosen niin sanotusti niin videopäiväkirjan, että on mukavaa jakaa ihmisille niitä tiettyjä asioita, mitä tapahtuu, ja aika tommoista niinku loppujen lopuksi jonkinlaista musiikkipainotteisuutta havaittavissa, niin se on ihan mukavaa. Se on hyvä niin omaa mielenkiintoon saada, omaa mielenkiinnon aihetta niin tuoda esille. Joo, siis nimenomaan just sitä, että mä koitan jakaa muille sen, mistä mä itse tykkään, ja näyttää sen, mitä mä teen. Sitten tässä toinen kysymyksenä on, ketkä ovat inspiraatiossa videon teossa? Tämä on aina yhtä paha kysymys. Että onko sulla jotakin YouTube, jotka ovat inspiroineet tekemään videoita? Ei mulla oikeastaan sillä inspiroi, mutta se oikeastaan se niinku koko homma lähti siitä, että mä tein Loguekitin kanssa muutama video kimpassa, niin sitä kautta niinku, ja seurannut sit niinku muutamaa tubettajaa. Eli näitä amppuja ja tämmösiä. Amppua mä itse asiassa aloin seuraamaan vasta Turkumiitin jälkeen, mutta sitten on ollut Vloganderi on ollut, Armaa Isille oli kans sitä ennen, Eetu. Eli nämä perus... Ja Tiny Fantasma. Eli nämä perusjantterit. Joo. Joo. Vaikuttaako videoiden tekijän persoona sun mielestä katsojamääriin? Voihan se olla, että osa takertuu siihen persoonaan, mikä siellä on. Että onko se siellä sitten siinä, että pitääkö sun mielestä rooli olla niin sellainen, että pitääkö esittää roolia, että saa enemmän katsojia, vai onko hyvä olla ihan oma itsensä? No mä ainakin koen sen, että on vaan oma itsensä kamera edessä ja ilman kameraa. Mä en niin näe siinä mitään järkeä ruveta esittämään siinä kamera edessä, ellei sitten ole niin oikeasti tarkoitus tehdä semmoista. Niin. Onko sulla niin mitään muuta tuossa sanottavaa? Niin. No ei lisättävää. Ei lisättävää, okei. Mikä videoiden tekemisessä on sun mielestä parasta, mikä huonointa? Ehkä se jälkikäteen, kun saa katsottua sen, mitä siihen kameralla on puhunut, ja sitä niin itse siinä hetkellä tulee kauheasti kiinnittyä huomioon siihen, mitä siihen kameralle puhuu tai mitä siinä kameralla tekee, ja jälkeenpäin vaan katsoo ja saa nauraa itselleen. Se on ehkä se paras. Kyllä, se on itselläkin aika semmoinen, että minä video, niin kuin vlogeja teen, mutta mä teen, tai niin pääosin teen pelivideoita itse, niin se on vähän samanlainen kattoo pelivideoita, että jos saa niin hyvää läppää siinä heitettyä ehkä. Niinpä. Tai jos jotain saa kommentoitua siitä pelistä. Niin. Millaisena näet, entä mikä on semmoista huonointa siinä? No, mulla ehkä kaikista huonoin homma on loppujen lopuksi se videon siirtäminen tietokoneelle, se pieni editointi, koska mun tietokone on niin susi, että se kuumenee ja sammuu noin 10 kertaa per video. Niin... Ai kone vai? Joo.
Oi siis. Oi voi, se on itellä tossa kanssa toi kone vähän silleen, että mä oon vuoden omistanut ton oman nykyisen koneeni, niin se on vähän väliä, että se ärsyttää se, että se renderöinti kestää ikuisuuden. Joo. On kanssa se 3 vuotta vanha kone, että jos mä haluan editoida videoa, mä avaan toi pakastimen luukun ja pistän tietokoneen tuolille ja tuoli siihen pakastimeen, että se saattaa tarpeeksi viileät ilmaa sieltä. No siis siinähän on hyvä kotikonsti. Ihan näille, jotka haluaa vanhemmalla koneella editoida, että ottakaa opiksi. Siinä tulee vaan pieni mutta vastaan, että se kerää sit kosteut sieltä, sit kone kärsii sit loppujen lopuksi. No joo. Millaisena näet suomalaisen YouTube-yhteisö? Se on aika tiivis. Tai niinku pienet on piirret, että aina joku tuntee jonkun ja loppujen lopuksi kaikki tuntee kaikkia. Se on niin, vaikka toisesta päästä Suomeen on toinen ja toisesta toinen, niin siinä on niin monta välisketä joku tuntee ja loppujen lopuksi ollaan kaikki samassa läjässä. Lainaten monen tubettajan sanaa, se on niin kuin iso perhe. Jep, ja esimerkiksi just tämä, että meikäläinen haastattelee täältä Lapista teikäläistä, se asut semmoista Turussa päin vai missä päin? Porissa. Porissa, no kuitenkin siellä etelässä päin. Joo. Niin meikäläinen täältä Lapista pohjoisesta sinua haastattelee. Millaisia vinkkejä voisit aloittaa aloittelevalle tekijälle? Mä koen ittenikin vasta aloittelijaksi, mä en tosi huono antamaan mitään vinkkejä. Mä koitan itsekin tässä pikkuhiljaa vasta alkaa hahmottamaan, että mitä mä teen. Ehkä suurin on se, että ei yritä liikaa. Joo, siellä on tullut paljon erilaisia vinkkejä, mutta ei yritä liikaa tai että yrittää parhaansa kuitenkin. Että voisiko semmoisen ihan sama, vaikka se olisi minuutin video tai 10 minuutin video, että kunhan siinä se asia kunnossa ja sillä lailla. Kyllä. Kenelle suosittelet YouTube-videoiden tekemisen aloittamista? No, ihan suurin piirtein niille, ketä sitä haluaa tehdä. En mä nyt, kannattaa koittaa. Tämä on aika koukuttavaa loppujen lopuksi. Mutta sitten tähän tulee myös se, että välillä on tätä ikärasismia tulee niin tuolla YouTubessa vastaan. Että... Se on kyllä, mä huomannut sen itsekin. Itse asiassa oma pikkuveljenikin aloitti tämän kyseisen harrastuksen. Minkä ikäinen kaveri? Täyttää nyt... ai kauhea, kun ei muista aivan pikkuveli. Täyttää 12. Ai niin nuori. Joo. Kovasti se puhuu mulle sitä aina ja mä sanoin, että odotan ne vielä aina 3-4 vuotta. Joo, mun mielestä kanssa se on oikein, että odottaa että kokemusta tulee elämässä, koska 12 vuotta ei riitä vielä mun mielestä. Koska kyse on kumminkin maailmanlaajuisesta asiasta, kaikki näkee sut, mitä sä sinne laitat. Jep, eli pitäisi olla vähän vastuuntuntoa, vähän tietoa internetissä näin perusasioiden lisäksi. Että se mitä sä laitat internettiin, se jää internettiin ja se saattaa olla kohtalokas virhe. Koskaan ei saa pysyvästi pois sieltä. Niin. Että kyllä se huomasi esimerkkinä Persteknikuekin, niin sehän heitti sen naulausvideon tonne internettiin. Sehän on pyörinyt aika paljonkin niin tuolla internetissä. Se on vähänkin joko semmoinen erilainen, joku klotaa se itselleen ja sitten se lähtee leviämään siitä ja sitten sitä ei saa enää ikinä pois. Jep, se on huomattu ja se on jäänyt siihen. Että se pitäisi kuitenkin ymmärtää, että olisi ehkä ihan hyvä, että olisi ehkä jotain 15 ehkä tai 16 ennen kuin aloittaisi. Että en nyt kuitenkaan syrjimään ala, mutta näin omasta mielestäkin se olisi hyvä olla se ainakin se 15-16. Tietty, jos on sitten tosi vastuuntuntoinen 12-vuotias, mutta niitä nyt aika harvassa on. No niitä on aika harvassa, että se on itsekin tullut koettua ja nähtyä. Mitä vaatimuksia sun mielestä videontekijältä vaaditaan?
aika paha kysymys. Mm. Vaatimuksia. Ne ehkä, jos viittaa kumminkin vaikka katsojiin, mitä on niin kuin ikähaarukkaa tosi nuoresta ylöspäin, niin ei nyt voi sanoa, että älkää kirjoilko, älkää tehkö sitä ja tätä. Mutta se, mitä mä niin ainakin itse koitan pyrin välttämään mahdollisimman kaikkea tommosia kirosanoja muita, koska mä tiedän, että mulla on tosi paljon pikkuveljen kaverit kattoo mua vaikka tyyliin, niin semmosia, että ei kauheasti halua näyttää niinku huonoa esimerkkiä. Niin. Kuitenkin semmoista ihmistä edessä, jotka tuntee sinut IRL. Millaisena näet suomalaisen YouTube-skenen tulevaisuuden? No nyt iski aika hyvin toi Smokahon ja iski läpi. Se saattaa olla, että se vaikuttaa tosi paljon, tai sitten se ei vaikuta yhtään. Enköhän minä usko, että se aika paljon vaikuttaa, koska kuitenkin jos hän saanut tuolta, mistä se saa, eikö saanut Amerikoista tuon niin työpaikalla? Joo. Se voi olla, että sieltä tulee, että siellä aletaan blokkailemaan muita suomalaisia YouTubettajia, tai sitten ne on vaan sillä, että ne ottaa vain yhden. Eikö se saanut, tulihan tässä mieleen tämä yksi tapaus, tämä Kalivlog, eikö se ollut kans, niin tuolta, eikö se ollut Amerikassa kanssa, kun se alkoi vlogaamaan, sä vlogas suomeksi? Ei nyt just kolkuttele kelloja ainakaan itselleen. Mä en muista minkähän kuukauden tubetar, kuitenkin Amppurula, sitähän mainosti tästä annoin. Itse aloin sitä kautta seuraamaan. Mutta oli kuitenkin tämmönen, että se oli jonkun aikaa vaihossa tuolla ulkomailla ja se sitten sitä kautta vlogasi, että sai ilmaiseksi pidettyä yhteyttä tänne Suomeenkin. No, ilmeisesti ainakin. Koskaan vlogaa, tarvii varmaan perehtyä asiaan. Olisiko kiva? On se varmaan aika jännää vlogata jostain Amerikasta suomeksi. Niinpä. Että olisi aika mielenkiintoista vlogata jostain täällä itellä Japanista tänne Suomeen, jos meikäläinen sinne lähtisi joksikin aikaa matkustelemaan. Mutta siinä oli kaikki kysymykset. Kiitoksia haastattelusta. Joo, kiitos itsellenne. Jees. Ja katsotaan kuinka hyvät kysymykset tuli, että mihin tuli parhaat vastaukset. Kyllä, Jees. teemme näin. Asiaa pyy.